erikoislääkäri, lääketieteen tohtori Hanna Antsakorpi, mitä epilepsia on? Epilepsiat ovat joukko aivosairauksia, joiden yhteisenä piirteenä on taipumus saada epileptisiä kohtauksia ilman poikkeuksellisia altistavia tekijöitä. Epilepsioita sairastaa Suomessa 56 000 ihmistä ja heistä noin 36 000 on aktiivisen lääkehoidon piirissä. Vaikeahoitoista epilepsiaa, jossa kohtauksia ei saada hallintaan lääkityksellä, sairastaa noin 9 000 ihmistä. Epileptinen kohtaus on aivotoiminnan ohimenevä häiriö, joka johtuu hermosolujen liiallisesta ja poikkeavasta sähköisestä toiminnasta. Epileptinen purkaus saattaa levitä paikallisesta alkamiskohdastaan laajemmalle aivoissa tai yleistyä suoraan yli koko aivojen kuorikerroksen. Purkauksen sijainnista ja leviämisalueesta riippuu, minkälaisia oireita kohtauksen aikana ilmaantuu. Tavallisimpia kohtausoireita ovat tajunnan häiriöt, kouristelu, aistihäiriöt tai käyttäytymisen häiriöt. Kuka tahansa voi saada yhden epileptisen tajuttomuuskouristuskohtauksen elämänsä aikana esimerkiksi runsaan valvomisen, stressin, alkoholin tai joidenkin lääkeaineiden käytön seurauksena. Epilepsiasta voidaan puhua vasta, kun henkilöllä on taipumus saada kohtauksia toistuvasti ilman altistavia tekijöitä. Miksi osa ihmisistä sairastuu epilepsiaan? Miksi toiset ihmiset sairastuvat epilepsiaan ja toiset eivät, ei voida antaa, ja syntymekanismien tutkimista vaikeuttaa epilepsioiden monimuotoisuus. Valtaosa hyväennusteisista epilepsia-oireyhtymistä alkaa jo lapsuus- tai nuoruusiällä ja osa niistä loppuu aikuisikään mennessä. Näitä epilepsioita nimitetään idiopaattisiksi eli itsesyntyisiksi epilepsioiksi. Niiden taustalla on todennäköisesti perinnöllinen taipumus, eikä tutkimustulosten perusteella ole todettavissa muuta syytä epilepsialle. Sen sijaan aivojen vaurioituminen eri syistä voi johtaa paikallisalkuisen epilepsian syntyyn missä iässä tahansa. Tämän tyyppisistä epilepsioista käytetään nimitystä symptomaattinen tai todennäköisesti symptomaattinen epilepsia. Perintötekijät vaikuttavat myös näiden epilepsioiden syntyyn. Epileptogeneesiksi kutsutaan vaihetta, jonka aikana epileptinen oireisto kehittyy aivojen vaurioitumisen jälkeen. Tänä aikana aivoissa tapahtuu hermosolujen poikkeavaa uudelleenjärjestymistä ja hermosolujen muuttunut rakenne johtaa muuttuneeseen toimintaan. Tämä johtaa lopulta ilman altistavia tekijöitä ilmeneviin epileptisiin kohtauksiin. Hermosolujen uudelleenjärjestäytymisen voi laukaista esimerkiksi lieväkin aivovamma syntymän yhteydessä tai mitättömältä tuntunut päänvamma elämän aikana. Varsinainen epilepsia kohtausoireineen voi alkaa vuosien ja jopa vuosikymmenten kuluttua vammasta. Epilepsiadiagnoosi perustuu potilaan oireisiin. Useita tutkimuksia kuitenkin käytetään toisaalta tukemaan epilepsiadiagnoosia ja toisaalta poissulkemaan muita sairauksia. Myös epilepsian aiheuttaja on tärkeää saada selville, joskaan aina tämä ei ole mahdollista. Miten epilepsia hoidetaan? Epilepsia hoidetaan ensisijaisesti lääkkeillä. Valtaosa epilepsiaa sairastavista potilaista tulee lääkehoidon aloituksen myötä kohtauksettomiksi, eikä epilepsia aiheuta isoja rajoitteita elämään. Kuitenkin osa epilepsiapotilaista sairastaa vaikeahoitoista epilepsiaa ja heillä esiintyy kohtauksia asianmukaisesta jopa useamman lääkkeen yhdistelmähoidosta huolimatta. Lääkehoidon lisäksi paikallisalkuista epilepsiaa voidaan hoitaa kirurgialla ja kirurgiaan soveltumatonta epilepsiaa niin sanotulla vaagushermostimulaattorilla. Voinko minä sairastua epilepsiaan? Kuka tahansa voi sairastua epilepsiaan missä iässä tahansa. Mikä on Suomen epilepsiatutkimuksen tukisäätiö? Suomen epilepsiatutkimuksen tukisäätiö on vuonna 2008 perustettu oululainen säätiö, jonka tarkoituksena on tukea suomalaista epilepsiaan liittyvää tieteellistä tutkimusta myöntämällä apurahoja ja stipendejä nuorille tutkijoille. Sinäkin voit olla mukana tukemassa tutkimusta ja rakentamassa parempaa elämää epilepsiaa sairastaville.